tässä kokoonpanossa. Hoivelda, Mäkitalo. Ja on nytkin täällä oikealla aivan Abramovicin tasolla. Nyt lähtee sitten liikkumaan keskusta. Hieno avaus tulee, mutta Abramovic, Lehtonen. Korbatse. Ojala ja pelaa sinne taakse. Tyyskä taakse, sinne menee Mäkitalo ensimmäisenä. Sitten Aho. Aho, mutta nyt siinä melkeinpä kyllä kaatui jo ennen tapa. Korbatse. Mäkitalo. Kurje. Hoivelda. Korbatse. Pikku nosto jälleen sinne puolustukseen keskikentän väliin ja se toimii. Ja nyt sitten Paajanen pääsee kuditossa sisältyy ja maaliin ja 1-0! Näin sinimustat siirtyvät johtoon. Paajanen tarjoilee ja Ojala. Tyyskä katkaisee. Sitten Saarenmaan syödön katkaisee Korbatse. Ojala tiputtaa Paajanen takaisin Ojalalle. Ojala. Pikku ylkösyrjä, viippi Aho. Soi tuossa ennen pelin alkua, että sellaiset pari viikkoa menee, että Furuholm on kunnossa. Interiltä myös hieno ele tehdä Furuholmin kanssa jatkosopimus. Se julkistettiin tässä viikko sitten, vaikka Furuholm ei siis tällä kaudella alkukauden jälkeen. Korbatse, Chatto. Korbatse, Chatto. Päällä vaan haastaa siinä Erosen. Nyt tulee sitten Vasurin keskitys. Ja Chatto ei lähde vielä laukomaan. Pelaa vielä taaksepäin. Paajanen. Aho. Aho maata myöten. Korbatse ja Korbatse jatkaa ykköselle. Mäkitalo! Mikä maali! Siinäkö oli niitti? Siinäkö oli niitti ja oli kaunis maali? 2-0 Veritas stadionilla ja kyllä sitä maalia sen peliä. Korbatse huikea on kyllä yhden kosketuksen jatko ja Mäkitalo pelaa saman tien luukulle. Kotka-puolustus ei pysy perässä, ei millään. Oli kyllä huikea. On nyt peli kun nyt on muutama tappio alla, mutta varsin hyvällä mallilla on Inter-peli ollut koko kauden. Joo, siinä alkukaudesta Timo Furuholm pelasi hyvän kärkipelaaja tai hyökkäjä. Vuoho. Syöttö suoraan Korbatselle. Nyt mennään nopeasti. Syöttö laitaan, Ojala ei ole paitsi jossain keskellä odottelee Furuholm aivan vapaana. Pallo pelataan Furuholmille ja siinä on ensimmäinen paikka. Loistavasti rakennettu tilanne Konti-joukkueelta, mutta tällä kertaa ei. Maalivahtia, niin näistä tulee aina vaarallisia tilanteita. Ojala Korbatsen päähän, sen jälkeen Hoivel, joka on erittäin vahva pääpelaaja. Eli jatkuu. Nyt on Ojala. Pallo keskelle, Kokko jo rankkari alueella. Vasara chippaa eteenpäin, Korbatse. Jälleen kerran Vuorinen jähmettyy täysin jaloilleen, minkä lähtee Vasara nousuun. Laidalla juuri Jalasto, vaikea syöttö keskelle kohti Wexstremeä. Korbatse tulee kova tilanne, pitkä pallo ja paljon pelataan Seppälälle. Hyvin töitä tehnyt Abramovic on näköjään mennyt kärkeen ja sitten Arttu Seppälä tulee lauta. Jotenkin kuvittelisin niin, että siellä on kuitenkin semmoinen halu ottaa näitä pisteitä pois ja ei ole helppo voittaa silloin peliä. Tamuhan oli hyvä. Pallo Ongan joukkueella. Alexander Kokkoa etsitään. Paajanen purkaa oikeaan laitaan. Äppärästi menee ohi. Kari Pillinsä. Tämä ottelu on päättynyt 0-0 lukemiin. Vaikka maaleja nähty, niin hyviä tilanteita, vauhdikasta peliä.
Terve kolmas kulmapotku Treenan Mikko Ojala. Katsotaan ennen ja myös Mika Ojala sekä Domagoj Abramov. Aivan varmahan on se, että mikäli tässä Inter nyt menettää ykkössijansa vielä päätöskierroksella. Hyyrynen. Taistelee myös teoriassa vielä maali kuninkuudestakin. Hyyrysellä siis 11 osumaa. 13 Mäkitalo laittaa pallon taaksepäin. Sturvakkaa purkaa puolen kenttää saakka. Hyvä jatko Sebastian Manströmiltä. Hyyrynen ei aivansa palloa. Näin pelataan alaspäin. Korpacelle. Minuutti lisäaikaakin tää. 1-0 johdossa ja todella tärkeään paikkaan joukkue onnistui tuon maalin tekemään. Kyllä kertaalleen antautumaan. Viime kaudella 6 liigapeliä. Nyt on hieman taas paljon laukaisupaikkaa, joka vielä suuntautuu hyvin, mutta hyvä torjunta. Jaron vastauksen paikka Hyyrystä tavoitellaan. Korpacce välissä. Sen jälkeen pallo oikeaan laitaan. Niin juuri äsken Laukonen. Hän on saanut todella paljon painetta tässä pelissä ja varmasti on väsynyt mies tämän pelin jälkeen. On laukaspaikka. Palottaa kimmokkeen. Sen jälkeen vasempaan laitaan. Hyvä pelaajista. Tämä Interi-pelaajista, niin se antaa toivoa suomalaisellekin jalkapallolle. Siellä on hyviä suomalaisia pelaajia, tietenkin ulkomaalaispelaajien ansilippu pystyssä. Hyyrynen. Höjfeldin jalkojen kautta pallo takaisin Hyyryselle, sen jälkeen Simpson. Sitten Manström. Etaan nuorella astel juuri äsken kentälle, kun 1,5 minuuttia vielä lisäaikaakin jäljellä. Sen jälkeen railakkaat juhlat ovat valmiita alkamaan. Groth on vielä joukkueelta, joka jo viime kaudella pelasi. Sanoi, että mies antaa suomalaiselle jalkapalloilulle todella paljon, on antanut tukensa sille jo muutaman 10 vuoden ajan ja myös Håkans ansaitsee tämän siinä. Henri Lehtonen tänään sivussa nostaa pytyn ilmaan ja näin. Siinä on FC Inter Turku, Veikkausliigan mestari vuosimallia 2008. Upea kausi, joka saa arvoisensa päätöksen. Inter vie kultaa. Hopeamitalit